Olen Hannu Suokivi ja olen ollut koko ikäni jollain tavalla meren kanssa tekemisissä. Viimeistä 15-20 vuotta olen harrastanut veneilyä purjehtien moottoriveneillä ja työelämässä olen ajautunut testaamiseen materiaaleja ja tuotteita siitä, että miten ne kestävät ympäristöolosuhteita, meriolosuhteita, auringonsäteilyä, kylmää ja kuumaa. Meriympäristössä materiaalit, pinnat ja rakenteet joutuvat kovaan rasitukseen. Samantapaisia muutoksia ilmenee myös arkisemmissa olosuhteissa, mutta ei ehkä aina näin rajuina. Muutokset ovat aina materiaalin, käyttöympäristön ja ympäristöolosuhteiden yhteisvaikutuksia. Olipa sitten kyseessä poijun kestävyys jään puristuksessa, ankkuri- tai poijukettingin korroosio tai väylämerkkien värien pysyvyys. Testaustarve syntyy usein näiden todellisten muutosten selvittämiseksi, jotta muutokset voitaisiin välttää tai ainakin hallita. Vakiintuneilla rutiinimenetelmillä saadaan materiaalien ominaisuudet melko hyvin selville. Käyttöolosuhteiden ja käyttötapojen vaikutusten testaus vaatii enemmän kokemusta ja usein kekseliäisyyttäkin. Näin kuitenkin testaustulos on arvokkaampi ja paremmin hyödynnettävissä vaikka myynnin ja markkinoinninkin tarpeisiin.